Moikka! Mä oon Sarppalove ja mä oon jo pitkään miettinyt, että mä haluaisin alkaa tekemään tänne YouTubeen tämmösiä korttitulkintoja. Siis mä oon aloittanut tai löytänyt tämän mun henkisen polun ehkä jo joskus 90-luvun puolessa välissä. Huomasin, että mulla on tämmösiä kykyjä tämmöiseen, että tunnen energioita ja sitten en muista enää, että missä vaiheessa mä yhtäkkiä löysin tarotkortit ja sitten heti kun ne sain käteeni, niin huomasin, että mulla on kyky siihen tulkita niitä ja tunnen energioita, mitä tulee universumista. Ja on siis tehnyt korttitulkintoja ehkä jo noin, mitä mä sanoisin, 20 vuotta. No suunnilleen 20 vuotta. Mulla on ollut ensimmäiset tarot-kortit sain noin 20 vuotta sitten ja sen jälkeen on sitten tehnyt enimmäkseen siis kylläkin ystäville ja kavereille ja tutuille ja sitten on monesti tullut silleen, että joku on hoksannut jossain tilanteessa, että hei, että Sarpallahan onkin näköjään kykyjä tämmöiseen ja sitten on pyytänyt, että katsotaanko vähän kortteja, sitten on katsonut. Ja tosiaan nyt sitten uskaltauduin tänne YouTuben puolelle. Ajattelin, että mulla on ollut semmoinen tosi pitkään semmoinen tunne, että mun pitää alkaa tekemään tätä. Ja jotenkin niin kuin mä oon itse kuunnellut täältä YouTubesta paljonkin muiden tulkintoja ja ne on ihanaa, kun ne resonoi. Ja sitten mä oon ajatellut, että mä jotenkin haluan tehdä myöskin sitten tulkintoja täällä. Ja ne on siis kollektiivisia tulkintoja. Ja ajattelin tässä, että teen nyt sitten ensimmäisen YouTube-tulkinnan ja se tulee sitten ihan erillisenä videona. Ja se on sitten tuohon lokakuulle katsellaan vähän energioita ja kollektiivista tulkintaa, mitä kortit kertoo meille. Sitten tosiaan on mahdollisuus saada multa semmosia ihan yksityistulkintoja. Ja tosiaan tämän videon tuossa alhaalla siinä lisätietoja, niin sieltä löytyy sitten yhteystiedot, että miten ja hinnat. Ja tällä hetkellä siis teen ainoastaan tämmöisiä 30 minuutin. Voi olla, että menee vähän ylikin, niin mutta suunnilleen noin 30 minuutin korttitulkintoja, niin 30 € hintaa. Ja tosiaan tuosta alhaalta näet sitten että miten minut saa kiinni. Mutta tervetuloa tänne mun kanavalle ja tarkoituksena on, että joka viikko täällä on jonkinnäköistä tulkintaa ja katselmusta ja pyrin välittämään mun energioita, mitä mä sitten tunnen näin. Ihanaa kun katsoit tämän videon, paina peukkua ja tykkää ja saa jättää jotakin viestejäkin, jos siltä tuntuu, niin tonne kommentteihin. Mutta palataan pian sitten tuossa mun ensimmäisen videon parissa. Ja se on tosiaan sitten tuonne lokakuulle. Katsellaan vähän, että mitäs energioita ja viboja ja mitäs kaikkea siellä sitten näkyykään. Mutta heippa!